Ja tervetuloa Raatin stadionille Elisa Viihteen ja Fansitin lähetykseen. Ase Oulu vastaan Krankula IFK valmiina alkamaan. Käydään vielä alkuun nopea joukkueiden aloituskokoonpanot läpi. Ase Oulu maalilla totuttuun tapaan numerolla 30 Johannes Venttiin puolustukseen. Markus Heikkinen numero 6, numero 5 Akseli Kalermo ja numero 4 Eero-Matti Auvinen. Keskikentällä David Ramadinga ja joukkueen kapteeni numerolla 32 ja 29 Jair. Ja laitureina Jere Aalikko numero 17 ja 21 Juuso Kemppainen. Hyökkäyskolmikon muodostavat Sasa Jovovic 22, Petteri Pietola numero 8 ja 23 Matias Lindfors. Pelaa rauhassa kumminkin viereen. Kalermo lähtee heittämään pitkää palloa, löytääkin hyvin sieltä Matias Lindforsin. Lindfors ottaa hyvin haltuun ja pyrkii pelaamaan siihen. Kemppainen laittaa Pietolalle paikan, nyt tulee vielä Jovovicille maalin eteen, mutta ei saa kumminkaan Sasa Jovovic tästä tilannetta sen vaarallisempaa aikaiseksi. Pitkää palloa nyt vähän, Jovovic lähtee, tuleekin Pietolalle asti. Jair keskeltä mukaan hyökkäykseen. Lindfors menee vasemmalla laidalla hyvin. Lindfors päättääkin laukua, mutta hyvin pääsee vielä blokkaamaan Granin puolustus siinä. Lindfors, Jair, Pietola. Väkevää prässiä tarvitaan AC Oulu. Jovovic pelaakin Pietolalle, Pietola pääsee Cesar Saikkota. Saa kumminkin Petteri Pietola tästä kairattua vasemmalla jalalla vedon ja Kimi Lindemanin käsien kautta pallopäätöraista yli ja kulmapotkulle Jair keskille. Pelaa Jovovicille, mutta hyvin tulee Cesar Saikko siihen tilanteeseen ja saa käännettyä tämän. Nyt käynnistää Krankula oman vastahyökkäystä. Matrone löytää hyvin Langhoffin vasemmasta laidasta. Langhoff pallossa. Ei Seferille. Seferi pääsee laukomaan hyvältä paikalta, mutta keskelle jää ja Johannes Venttiinille helppo työ ottaa tämä järkyttävän kiinni. Järkyttävän huono viimeistelyyritys. Linja on jo Pietola heti boksissa pallon kanssa sen jälkeen, että tämän tyyppistä vaihtelua siihen tarvitaan, jos halutaan rikkoa tiivis puolustus. Lähtee Aalikon pallo. Tulee todella hyvin siihen Sasa Jovovicille, mutta Jovovic pääsee vuolleusta tälläämään, mutta Ramadingaje, Jovovic. Auvinen. Näyttää Lindfors, että tänne palloa sinne tuleekin vaarallisen näköisesti. Lindfors pääsee puskemaan, mutta ei saa laatua vielä tähän palloon. Jair. Ramadingaje. Ramadinga lähtee kohti vasempaa laitaa. Sieltä löytyy toppari Auvinen pallon taakse. Takaisin Heikkiselle. Heikkinen pelaa keskelle Jairille. Lähtee kaksi miestä pystyyn. Jovovic pääsee tällään vasemmalla. Nyt menee todella läheltä. Jovovic tällään vasurilla todella kova. Ja nyt on parikymmentä senttiä tässä vaan väliä. Ja pallon taakse taas numerolla 17 Jere Aalikko. 23-vuotias pelimies käsi pystyyn. Siinä tulee joutuu Lindeman nyrkkeilemään. Kalermo. Tulee vielä Kalermolle. Kalermo päättää tällä tämän vasurille yläriman osuu Lindfors jälkitilanteeseen. Mutta tästä heikko laukaus Lindforsilta tämä jälkitilanne. Ja tämä on Kimi Lindemanille helppo pallo. Kaikki alkaa olla valmista. Erotuomari Janne Sjögren käy vielä oma kelloa läpi ja nyt pilli soi. Toisessa ottelussa siis Jaro vastaan Honka. Nyt on tilanne 1-1. Honka saanut tasoitettua. Seferi. Seferi menee kahdesta AC Oulu pelaajasta ohi ja laukoo väkevästi. Saa siihen Johannes Venttin näppään väliin, mutta pallo oikeaan alakulmaan. Ja nyt näkee myös Krankula IFK:n 2017 ykkösen ensimmäinen maali ja maalintekijä numero 15 Valmir Seferi, jolla oli siis ensimmäisen puolen paras ainakin Krankulan paikka. Ja ei yllättähän Seferi, mutta Krankula keskikenttä kumminkin saa siivottua pallon. Nyt ottaa Jair hieman huonon kosketuksen, Peter Meijer pääsee pallolle. Todella hyvä tiputus. Matrone. Nyt on juoksu kyllä palasta. Matrone saa vasemman jalan vapaaksi Eero-Matti Auisen edestä ja
sujauttaa Krankula IFK:n 65. peliminuuttia. Aseulu Krankula IFK lukemin 0-2. Heikkinen kouluttaa tuomaria siinä samalla. Kalermo pitkä pallo Matias Lindforsille. Lindfors kuolettaa tämän. Samuel Langhoff tulee vastaan. Vähän kova syöttö sinne, mutta saa vielä keskityksen. Siellä on Jovovic, Titi Essonpa molemmat nyt pienessä tilassa. Ja se on siinä. Jatkopallo Aalikolle. Aalikko laittaa pienen pompun kautta, kaventaa tilanteeksi 1-2. 85. peliminuutti käynnistyy ja Hautala Kalermolle. Joonas Ilomäki on pääsemässä ottelun viimeisille hetkille vielä irti Krankulalta, mikäli siis ottelukatko on tulossa. Siellä Jovovicia tullaan selkään sen verran kova, että Sjögren näkee tässä rikken ja pallo viedään pilkulle. Ja mä oon Kimi Lindemanin Jovovicille. Tämä olisi toinen maali tälle kaudelle. Hitaat vauhdit ja tyylikkäästi pallo oikeaan alakulmaan. Ja Jovovic näyttää. Tekee hyvää Shasalle. Vapauttava maali. Tai Jovovic pallo. Ai. Titi Essonpalle pallo, mutta Sjögren viheltää pilliin ja näin pistepotti jaetaan. Yksi piste molemmille. Tämä tietää siis sitä, että Aseulu säilyttää tämän kakkossijansa.